voittaisku Nyholmilta Liivikille. Kyllä, siinä oliko. Niin, siitä tulee rangaistus nimenomaan ja kyynärpään taklaus on varmasti jäähyn syynä ja se käynnistää kapinan. Nyt on mielenkiintoista nähdä hidastus tästä tilanteesta, mutta kyllä se aika selvältä paukulta näytti. Kyllä, pikkasen myöhään Liivik ei enää odottanut, että katsotaan nauhalta, että aavistuksen myöhään. Karalahti on siellä selvittämässä Kankaanperän kanssa asiaa. Ja kuten näkyy, turpa rullalla niin sanotusti siinä Liivikiltä ottaa kyllä kovan kopin siinä kupoliin. Ja Karalahti Kankaanperä, katsotaan tuleeko siitä jotain jälkiseuraamuksia. Tuiman näköinen on Karalahti. 11 kautta liigassa Helsingin IFK. Kultaa 98, 99 hopeaa ja 2004 pronssia. Tässä tulee tuo puhdas taklaus mun mielestä, mutta se tuli vähän myöhään. Luulen, Liivik ei nähnyt. Mun mielestä puhdas taklaus. Kova taklaus kuin mikä. Käsi nousee lopuksi, koska kaveri lentää siinä. Aika hurja on Ville Varakkaan mälli. Tässä nähdään, hän dumppaa sen tonne ja ei odota enää, että tulee kanukkityylinen taklaus. Varakas on joka tapauksessa ulkona tästä ottelusta. Siitä tulee 5+20. Kyllä. Jotenkin IFK:n käsikirjoituksen mukaan nyt mennään kuuntelemaan, mitä mieltä pelaajat ovat siellä käytävällä Simo Leinosen haastattelussa. Täällä playoff-soturi, Siim Liivik. Mitä muistat tuosta Ville Varakkaan niitistä, mikä tuossa erässä tuli? No ei mitään, vähän ihan hyvä pommi suoraan päähän.